Jalmari Pesonen, a.k.a. Jaluviina, toimii iltaa kuin iltaan. Tähän perjantai-iltaan, hyvä perjantai-iltaan ensinnäkin. Ja kiitos läsnäolostanne tämänkin videon parissa. Tänään nautiskellaan perjantaina oluena irlantilaista stouttia. Rue River. Onko tätä, miten hankala sano aivan umpitunnelissa? Itseään siis tuli lakanalle. Umpitunnelissa. Toki voin testata sitten, mikäli sellaiseen tilaan tänään päädyin. Rue River Brewing Company estimated 2013 vuodesta Nocturne Export Stout 6%. Mainostekstejä. Kaiken näköisiä. No, painemat haluaa mainostaa. Voi olla, että tämä on toki saanut jotain palkintoja ja niin poispäin. En jaksa tarkistaa. With our 100 World Beer Awards to our name, we pride ourselves as progressive brewers. Shaping ingredients with technique and skill on our journey as one of Ireland's largest independent craft breweries and the world's most decorated brewery. Oh. Hei, mainospuheita. Nyt on todellinen testi kyseessä. Midnight espresso and dark chocolate, intense and complex. No, ei siinä. Lähdetään katsomaan, mitä tämä tarjoilee meille. Joo, no, otan toisen päin. No. Kyllä. Tummaa suklaata. Espressoa. Oho. Hyvä tuoksu. Stoutit. Erityisesti Imperial Stoutit. Missä pinnat menee yli kymppiin. On vaan meikäläisen sellaisia tietynlaisia suosikkeja. Tässä pinnat on 6%. Toki Irlannista tulee hyvä kama. Tsekataan. Voimakkuutta. Kahvimaisuutta on hyvin. Joo joo. On pikkasen pistävä, vähän vetinen. Tosi. No, katsotaan. Joo, pikkasen ehkä semmonen vetinen. Jossain kohtaa tää runko. Mut makua löytyy. Oikein nätisti.
Nätisti kyllä niinku kahvia, espressoa, tummaa suklaata. Voimakkuus on kiva, siis tässä maussa. Rohkeasti vaan lisää prosentteja. No. Mun mielestä maulta on aika kiva. Luonteikas, äijämäinen. Ei tosiaan ihan niin täyteläisen pehmeä, mitä voimakkaammat veljensä, mutta oikein kelpo yksillä siinä mielessä kuitenkin, että noudattaa stouttimaista kaavaa hyvin irlantimaisen tarkasti. Pari klapia. Klapia tänne noin. Pistääköhän kohdata mehiläinen kyrppään. Tule tänne. Mä annan sinulle stouttia. Kimalainen nätti olko. Tyylikäs väritys pulossa. Tumman harmaata, valkoista, mustaa. Tässä on tämmöinen, mitäs nämä on, jotka tekee näitä, graafinen suunnittelija. On kyllä pistänyt parastaan. Ja mun mielestä onnistunut asiassa. Nocturne Export Stout. On kyllä mun mielestä sellainen 3,5 tuote tämä. Tämähän on siis alkoholin valikoimaa ja ei. Hintaluokkaa, olisiko joku tuommoinen 4,5 €. En muista tarkkaan. Olen ennenkin kertonut siis, että kun mä menen alkoon, niin olutosastolla arvosteluoluita varten, niin se on vähän sellaista, että otetaan sieltä muutamat loistoyksilöt, jotka näyttää siltä, että tää kaipaa arvostelua. Sitten mietitään kassalla, että riittikö rahat. Totta kai. Kaikkihan on nyt vähän tsiikaa. Totta kai. Mitä sieltä tulee otettua. Mutta tietysti siinä mielessä teen valintoja hyvin pitkälti sen pohjalta, että mikä on se kuva, mikä nyt myydään mulle. Esimerkiksi tämä.
se näytti kutsuvalta. Ja sen takia siis, niin kun jos sä haluat jotain myydä, niin myy se niin kun aistien kautta. Eli tee sellaisia etikettejä, tee sellaisia tuoksuja, makuja, jotka kiinnostaa ihmisiä. Sellaista musiikkia, ääni. Käytä aisteen hyväksi. Eli siinähän se onkin se taito. Miten sä teet sellaista? Sitten on tietysti ihmisiä, jotka lukee hirveän tarkasti speksit. Joo, se on ihan fine. Mut väitän, että siltikin, ennen kuin alkaa lukemaan speksejä, niin siihen päätökseen alkaa lukea speksejä, eli lisätietoja, vaikuttaa aistit. Esimerkiksi, miltä se näyttää se etiketti? No joo. Niiden kautta myydään tuotteet. Mä ostin tämän, koska se näytti kiinnostavalta. En mä lukenut mitään speksejä. Mä otin sen, koska se näytti kiinnostavalta. Ja se on hyvä. Tälleen näitä otetaan. Arvostelukohteita. Jos mä arvostelen jotain, nää on sitten näitä lisäspeksejä. Eli joku, joka miettii sitä päätöstä, ostaako vai ei, voit siikaa just tämmöisen videon. Ja katsoo, että okei, tommonen juntti, jurrinen äijä tuolla nuotiolla, ryppää perjantai-iltana. Ja tekee arvostelua Rue River Brewing Companyn Nocturne Export Stoutista. Ja se antaa sille 3.5. Eiks niin? Annetaan 3.5 Rue Riverille. Ja tiedätkö muuten mitä? Jaloviina ei pistä hikottamaan, mutta kaljat pistää. Joo, puhtaus. Mut joo, niin se joku voi tsiikata. Okei, tämmönen juntti tekee Rue Riveristä arvostelun. Ja se voi tehdä ostopäätöksen tämän lisätiedon varassa. Sen takia tämmönen kanavakin on perusteltu tämän olemassaolo. Vaikka syytä on muitakin kuin pelkästään tuotearvostelut. Mutta ymmärrätte pointin. Rue River. Rue River. En muuta kuin jatketaan illan istujasta. Mä lähden takaisin saunaan. Perjantain olut. Samalla perjantain sauna olut. Ja 3.5 mennä. Lisää prosentteja, pikkasen lisää syvyyttä, niin 4 tulisi, että heilahtaisi. Näin se olisi. Ei mitään palata asti. Moi.